Pekka Jormakka, perjantain aamuja takana. Miten meillä menee? Ihan hyvin menee. Ollaan voittoputkessa. Aamuja ei mene ihan putkeja. Pitää parantaa iltaa. Niin, kausi alkoi aika vaikeasti, mutta nyt olette löytynyt hyvä vire. Niin mitkä sinä näet isompina syynä tähän pelin parantumiseen? No en mä oikein tiedä. Kyllä me ollaan parannettu viisikkopeliä aika paljon. Jotta tietenkin ei päästä niin helposti kavereet maalimäärät paikoille, että läpi, että aika kaverin maalimäärät pienenä, niin se ehkä on se yksi. Huomaako tämmöisen myötätuulen kopissa ja jokapäiväisessä tekemisessä? Kyllä sen huomaa, että siellähän leppoisa meininki. No mitä sun mielestä pitää vielä pelissä parantaa, että saadaan peliä kehittyä vieläkin paremmaksi? No erikoistilanne pelaamista ainakin pitää parantaa, että pitää saada enemmän tulosta sieltä. Se on ollut vähän nihkeä meidän hyvin, että sitä pitää parantaa. Sulla on henkilökohtaisesti peli kulkenut hyvin ja olet Tappara kultakypärä, niin kommentoi omaa alkukautta. No ihan tasainen alkukausi, että on pystynyt pelaamaan aika tasaisia pelejä. Että ei mitään huippusuorituksia, mutta ei mitään huonoja pelejä. Että ihan semmoista tasasta tekemistä. No mihin sä omassa pelissä toivot vielä parannusta? No kyllä ehkä pitää käyttää vielä paremmin maalintekopaikan, että on päässyt ihan hyvin ampumaan. Aika paljonkin itse asiassa päässyt ampumaan pelissä, että pitää pistää paremmalla prosentilla kiekkoheikki. Tänään sitten matkat Raumalle ja Lukko vastassa, niin millä mieli kohtaamaan Nemo ja kumppanit sinne? No se on ihan mielenkiintoista Nemoa kyllä kohdalla tänään, että varmasti tulee siellä hyvää porukkaa. Mitkä asiat sun mielestä tulee ratkaisemaan tämän illan matsiin ja paljasta faneille, että millä voittoputki saa jatkoa? Tehdään maali enemmän kuin vastustaja.